10 metrin kerroksissa. Mutta nyt olemme suorassa lähetyksessä, mutta joka tapauksessa 8 paria, jotka siis kilpailevat mitaleista. Samantha Mills ja Fan Kin on tässä Australian edustajien. He olivat 8 sijaa tietysti vapaasti valittu noista eri kategorioista, taaksepäin, sisäänpäin, eteenpäin, käsiltä, kierrehyppy niistä kategorioista. Ja tässä on siis Samantha Mills ja Fan Kin ensimmäisessä hypyssään, joka on sisäänpäin hyppy. Kerien, anteeksi tietysti, taittaa hyvin yhdenaikainen hyppy ja oikein samankaltaiset tekniikatkin vielä molemmilla. Siisti alku Australialle. Täällähän on tuomareita sitten niin, että 7 tuomaria, 6 tuomaria on tuossa, jotka arvostelevat kumpaakin kilpailijaa, eli siellä kummaltakin putoaa pois, eli se keskimmäinen arvosana jää voimaan. Sitten on 5 tuomaria, jotka arvioivat tuota samanaikaisuutta, samankaltaisuutta, ja niistäkin 2 keskimmäistä jää sitten voimaan. Ja Malesian laji Jasmin ja Ling Kam seuraavaksi hyppäävät kierrehypyn muuten taaksepäin 1,5 volttia. Pikkuisen ehkä oli roiskeinen veteen tulo verrattuna tuohon Australian pariin, mutta oikein siisti hyppyhän tämäkin on. Ja niin kuin sanottu, niin tässä ei varmasti isoja eroja saada aikaiseksi tässä 2 ensimmäisellä kierroksella, jotka ovat tosiaan kaikki kertoimella 2. 44,4 on tuo heidän . Sitten Laura Ryan, Megan Houston ovat Yhdysvaltain edustajia ja he hyppäävät saman hypyn kuin australialaispari avauksessa. Eli se on tuo sisäänpäin hyppy. Pikkuisen näillä yhdysvaltalaisilla, mutta ei mitään isoa murhetta heilläkään. Kyllä siinä pikkuisen aukeaa Laura Ryanin hyppy ennen ja siinä eli samankaltaisuus, samanaikaisuus, ne eivät ole, no 7 puoltaa 8 ja jää 3 sinne voimaa ja 7 tekniikasta ei huonoa. Ja sitten Taina Karvonen, Iira Laatunen pari hyppää eteen. Oikein mukava alku. Pikkuisen eri linjassa ovat ja sehän tarkoittaa sitä, että mielelläänhän tuomarit tuolta sivusta kun katsovat, niin he näkisivät vain yhden hyppää, että siinä tuomarit näkevät 2 hyppääjää, 42 pistettä ja hyvin pienet. Ja sitten äsken haastattelussammekin ollut Paula Espinosa ja Arantxa Savez lähempänä kameraa. Eteenpäin hyppy. Taittaenhan nämä hypyt tässä vaiheessa. Eilenhän Savez otti pronssia tuossa naisten 10 metrin kisassa ja Espinosa jätettiin yllättäen ulos mitalleilta 45,6. Ihan okei pisteet ja kakkoseksi menee, mutta eihän siinä ole kuin 3,6 pistettä eroa Suomeen esimerkiksi, joten pienet erot. Brasilia, Natalie Cruz, Nicole Cruz, niin kuin ymmärrätte, siskukset kyseessä. Ja he hyppäävät taaksepäin hypyn. Oikein hyvä. Molemmat. ...45 jaetulle kakkossijalle. Diana Tsapelieva, sisäänpäin hyppy heillä ohjelmassa ensimmäisenä.
eteenpäin tulevat veteen. Taempi hyppääjä, eli tuo Smirnova olisi tullut aikaisemmin veteen, mutta eipä tullut. 46-8 ja he menevät nyt kakkoseksi yksin, eli jättävät tuon Meksikon. Yksi pari jäljellä, suosikit Chen ja Cheng. Eteenpäin hyppy. Heillä helpoin mahdollinen alku, mutta 2 on kerroin kaikissa ja ei ole ojennukset ihan samaan aikaan, mutta muutenhan tuo on loistava hyppy. Molemmat hyppäävät korkealle. Ai miten korkealla, ja molemmat vielä hyvin samalle korkeudelle. Kyllä tuo 50 pisteen alle voi jäädä. 50,4 ja ykköseksi. Ja se on sama piste kuin on tuo Australian johto. Ja Taina Karvonen, Iira Laatunen, ikävä heikoin, mutta niin kuin sanottu, hyvin pienet erot vielä. Samantha Mills, Fan Quinn, jotka ovat jaetulla ykkössijalla Kiinan parin kanssa. Ja nyt he hyppäävät eteenpäin hypyn. Hyvin samalle korkeudelle ponnistavat molemmat. Aivan oli Samantha ankun reunassa, mutta se ei näytä haittaavan. 48,6, pikkuisen heikompi kuin ensimmäinen hyppy. Malesian pari on jo hypännyt. Ja sieltä tulee 46,2, eli parantavat ensimmäiseen hyppyynsä nähden, mutta eivät pääse tuohon Australian tasolle. Sitten Yhdysvaltain pari, jolla oli 44,4, niin kuin oli tuolla edellisellä Malesian parillakin ensimmäisen kierroksen jälkeinen hyppy. Tässä lähempänä äsken kameraa. Ja eteenpäin hyppy heilläkin toisen kierroksen hyppynä. Ehkä parempi samanaikaisuus, samankaltaisuus, eli tuo synkro kuin ensimmäisessä näiden hypyssä. Ojennukset tulevat yhtä aikaa, niin ilmeisesti kuitenkin sitten on Megan Houston hypännyt vähän pienemmällä voimalla, koska tulee aiemmin veteen 40 pisteen verran. Sitten Taina ja Iira. Ja nyt heillä on ulospäin hyppy. Parempi sivusuuntaan tuo heidän hyppynsä, eli nyt he olivat samassa linjassa noihin tuomareihin nähden huomattavasti enemmän kuin Iira, ja he tulivat ihan peräkkäin. Ojennukset aavistuksen eri aikaisia. Katsotaan nyt tuleeko yli 42. 42,6, eli melko lailla sama juttu kuin ensimmäisellä kierroksella silloin jäi. Meksikon pari, siinä Chavez ja Espinosa on sitten oikealla puolella nyt kuvissa. Heillä on kierrehyppy taaksepäin 1,5 volttia 1,5 kierteellä. Mielenkiintoinen valinta. Eli he hyppäävät tuon kierrehyppynsä tässä pakollisissa. Hyppy. Mutta tietenkin siinä on aina nuo kierteiden samanaikaisuudessa huomattavasti enemmän riskejä kuin tuollaisessa perushypyssä, mutta niin kuin näette, hyppääjät onnistuvat ihan kohtalaisen hyvin, 45 pistettä. He olivat jaetulla 3. sijalla ensimmäisen kierroksen jälkeen saatua 45,6 pistettä, ja tässä on se pari, jonka kanssa he olivat hyppäävät ulospäin hypyn. Eli ulospäin 0,5 voltilla, mutta ulospäin hyppy on tuo termi, jota siitä siis käytetään. Pikkuisen roiskeinen oli Nicole Cruzin veteen tulo, eli lähempänä kameraa tuolta sivusta katsottuna olleen siskoksen. Kyllä yhden pistettä varmaan tulee nyt tällä kertaa 40,8, eli se on tämän kilpailun saaneet siis yli 42 pistettä molemmista hypyistään. Diana Tsapelieva, Maria Smirnova Venäjältä. Smirnova on tuo tummahiuksinen ja he hyppäävät ulospäin hypyn, ihan sama hyppy kuin äsken Brasilian parilla.
jo näihin kilpailijoihin. Niin, he olivat kolmansia ja tuo Meksiko-Brasilia oli jaetulla neljännellä. 41,4. Se oli pettymys venäläisille. Sitten viimeinen pari uunista ulos näissä pakollisissa kahdenkertoimisissa hypyissä. Chen ja Cheng hyppäävät myös ulospäin hypyn, eli sen, minkä 2 kertaa olemme jo nähneet. Ja 48,6 pistettä pitäisi saada, jotta olisivat edelleen ykkösiä, ja nyt tulee kyllä enemmän. Eli nyt siirtyy varmasti Kiinan pari yksin johtoon. Ylivoimaisesti korkeimman minkään vertaa yli 50 mennään. Ei mennä. 49,8, mutta se riittää kuitenkin siihen yksin ykkössijaan 1,2. Kyllä. Ja sitten Malesia, Meksiko, Yhdysvallat, Venäjä ja suomalaiset edelleen viimeisenä. Suomalaiset. Ja nyt 3. kierros ja nyt aloitetaan sitten normaalit vaikeusasteiset hypyt. Eli tässä on taaksepäin 2,5 volttia. Taittaen 3 tasan kerrointa australialaispari Mills ja Kin. Kakkosina siis 2 kierroksen jälkeen. Hyvä hyppy. Vähän roiskeinen on tuo. Eipä siinä paljon muuta vialla olekaan sitten. Siistimmät ojennukset on Millsin. Polvet vähän koukussa, mutta 68,4. Hyvät pisteet. Kun me tulemme mainoskatkolta ja katsotaan sitten 46,08. Se on ollut epäonnistunut hyppy. Eteenpäin 2,5 volttia. Taittaen oli heidän hyppynsä. No, siinä ei ollut kuin 2,4 kerrointakaan. Sitten tulee kierrehyppy Yhdysvaltain parilta Ryan Houston. Eteenpäin 2,5 kertoimisia hyppyjä ei yleensä nähdä. Tässä kisassa ei nähdä yhtään. Se 3 on siis isoin kerroin, mitä näissä pari hypyissä joukkuekilpailussa, kuinka päin vain niin on. Kierteessä samassa tahdissa. Siellä Laura Ryan ulompi tästä kuvakulmasta on nopeampi tuossa kierteiden teossa ja siitä kyllä täytyy rokottaa. No, synkrosta 7, tekniikasta 6 eli 60,3. Ihan okei pisteet. Hyvät pikkuvirheitä aika paljonkin oli. Karvonen, Laatunen, he hyppäävät sisäänpäin 2,5 volttia kerien. Siinä on 2,7 kerrointa. Loppukilpailu viimeisinä. Vähän yli menee nyt ikävällä tavalla Iira Laatusen hyppy. Voi harmin paikka, muutenhan se oli hyvää. Siinä oli tuo yhdenaikaisuus, samanaikaisuus, samankaltaisuus oikeinkin hyvää, mutta sitten tuo loppu jotenkin vaan karkaa. – 52-65, eli huomattavasti enemmän pisteitä kuitenkin kuin esimerkiksi Malesian parille enemmän, eli siinä mielessä saadaan noita edellä meneviä ainakin osaa kiinni. Espinosa Chavez Meksikosta hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittaen, siinä on tasan 3 kerrointa. Siinä on roiskeisempi Chavezin veteen tulo. Espinosahan tulee todella hienosti. Teknisestihän se on hyvä hyppy molemmilta. Espinosalla oikein loistokas hyppy. No, vaikka ei niitä tuossa ensiksi heti nähnyt. 60 pistettä on kuitenkin rikottuna 60,3. Sitten 3 paria jäljellä. Sisarukset Cruz ovat seuraavina. Heillähän oli tuo edellinen hyppy epäonnistunut. Nyt tulee eteenpäin 2,5 volttia taittaen, eli 2,4 kerrointa. Kovin on matala kertoiminen hyppy. Siinä on pakko onnistua kauan. Nikoli, oi. Tuo ponnistus epäonnistuu kyllä nyt aika pahalla tavalla. Molemmat matkustavat saman verran eteenpäin, eli siinä on
tietysti pieni ongelma se, että joten tuo samanaikaisuus ja samankaltaisuus pysyvät kunnossa. 48 ja 24, eli nyt tulee sitten kyllä mukavalla tavalla Karvoselle tässä etua heihin nähden. Zapeljeva, Smirnova, venäläispari. Heidän hyppynsä on taaksepäin 2,5 volttia taittaen. Siinä on 3 kerrointa. Eli tämän kilpailun vaikeimmat hypyt ovat nuo 3-kertoimiset. Eli jos tässä nyt onnistuu, niin kaikki on mahdollista sen jälkeen. Pitkästi yli 60 pisteen pitäisi päästä. Mennään Smirnovaa tuossa lähimpänä tuomareita. Vaalea Smirnova tulee aika lailla hankalalla tavalla veteen ja sitten täytyy sanoa, että Zapeljeva siellä taustalla ei kyllä ojena. Kyllä tuossa tekniikassa on pahasti ja 6,5 vaan jää voimaan. Mutta 63,9 se on liian paljon. Se on ehdottomasti liian paljon tästä hypystä. Siellä oli niin paljon isoja virheitä. Ehkä kotiyleisön merkitys on jonkinlainen. Chen ja Zheng, he ovat jo johdossa. Heidän hyppynsä on sisäänpäin 2,5 volttia taittaen. Siinäkin 3 kerrointa. He ovat ainoa pari, joka on ylittänyt 100. Tämä mikä tuntuu heille kuuluvan eli kultamitalia universiaadeissa, nimittäin kyllähän tämäkin hyppy on tämän kierroksen vastaaviin verrattuna oikein hyvä. Siellä on siis tuo venäläisten hyppy edellä, joka sai isoimmat pisteet ja vähänhän tästä tulla pitkästi yli 65, 71,1 ja ero vain kasvaa muihin. Karvonen, Laatunen on mennyt jo 6. jättänyt 2 kilpailijaa, Malesia ja Brasilian edustajat taakse. 2 kierrosta enää jäljellä. Australian pari aloittaa 4. kierroksen ulospäin 2,5 volttia taittaen. Siinä on 3 kerrointa. Edellinen hyppy oli hyvä, 68 pistettä tuli siitä. No, kovin lähelle toisiaan hyppäävät. Ei siinä mitään pahaa ole. Hyvin samassa rytmissä. Molemmat hyppäävät vähän toisiaan kohti, niin kuin näette. Erinomainen synkro, eli tuo samanaikaisuus, samankaltaisuus, se on todella hyvää luokkaa. 63 pistettä. Odotin vähän enemmän. Ja siinä nähdään nyt sitten uusintana onneksi tuo Jasminen ja Kamin hyppy, koska tuo mainoskatko ajoittuu aina tähän vaiheeseen, niin Malesian parista emme 2,5 volttia kerien. 55, 89, seiskaa kuitenkin. Sehän on 2,7 kertoiminen, se oli ainoastaan se huono puoli. Muuten se olisi ollut 60 pisteen hyppy, mutta se oli sen verran helppo, että vaikeusaste kerroin oli noin alhainen. Sitten Yhdysvallat, Ryan ja Houston. Ulospäin 2,5 volttia kerien ja nyt on pakko onnistua, jos he mielivät. Ensimmäinen osa tuosta hypystä oli hyvä. Molemmat ponnistivat erinomaisesti niin kuin näette, mutta molemmat ovat niin kuin peilikuva, kallistuvat tuonne ulospäin, mutta sitten tulee Houstonille, Megan Houstonille. 62,1 on kuitenkin pisteitä, siitä ei kauheasti vähennetty tekniikkaa 6,5 ja synkrosta 7,5kin. No ei se huono ole, huono arvio tietenkään, se oli 3-kertoiminen ja niin vaan mentiin yli 60 pisteen noinkin isoilla virheillä. Ja niin on 3-kertoiminen heidän sarjansa vaikein hyppy aina Karvosella, Iira Laatusella taakse nousivat 2 pykälää edellisellä hypyllä ja nyt kun tekevät saman tempun täydellisellä onnistumisella, niin mikä ettei. Voi, siinä on kaukana täydellinen onnistuminen. Iira Laatunen, Taina Karvonen on suurissa vaikeuksissa. Erittäin hidas tuossa volteissa on tällä kertaa jostain syystä. Tai 44,1 ja nyt näyttää pahasti siltä, että se viimeinen sija häämöttää tällä hypyllä kyllä jälleen tälle parille. Meksikon pari Espinosa Chavez hyppää ulospäin 2,5 volttia.
Oi aivan eri aikaan. Siellä on Espinosalla niin paljon nopeampi. Katsokaapa miten nopea on Paola ja sitten kaikki on valmista Chavezilla ja väittäisin niin, että Paola Chavezinkin oli tarkoitus yltää, mutta se kyllä menetti sitten, tai siihen hyppyyn menetti meksikolaispari kyllä. Brasilian pari hyppää suhteellisen helpon hypyn sisäänpäin 2,5 volttia kerien. Siinä on 2,7 kerrointa ja muistutetaan, että Karvonen Laatunen ohitti tämän parin edellisellä hypyllä, mutta sai nyt vain 44,1 pistettä. Eli kovin paljon ei tarvitse Cruzin siskoksten onnistua mennäkseen jälleen Laatusen. Ja kuin suomalaisten hyppy nyt vaan sitten katsotaan, että miten paljon sitten tasoitusta tulee tuosta helpommasta hypystä, eli tässä on vain 2,7 se kerroin. Tämä oli Cruzin hyppy. 53,4. Se riittää kyllä nostamaan heidät suomalaisten edelle. Venäläispari sai viime hypystä omasta mielestä taaksepäin 1,5 volttia 2,5 kierteellä. Se on hieno hyppy, ei kauhean vaikea, 2,8 kerrointa. Tämä on upea hyppy parikilpailussa, jos se oikein hyvin onnistuu. Pisteitä. Aikaisin aloittavat molemmat kierteet, mutta ideana onkin. Eli hyvä hyppy tosiaankin. Ihan hidastettunakin katsoen. 63,84. Kyllä, se on hyvä. Kun muistetaan, että 2,8 vain on kerroin. Ehdottomasti hienon hypyn merkki. Kierrehyppy tulee myös Kiinan parilta, mutta se tulee eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. Taittaen kun se tehdään, niin siinä on 3 tasan kerrointa. Kyllä, tässä alkaa varmistua heidän kultamitalinsa, jos ei se nyt kauhean epävarma. Ja kyllä 73,8 pistettä se on heidänkin standard. Ja niin kuin näette, Malesian pari on noussut 6. Ja suomalaiset pudonneet jälleen viimeiseksi. Yksi hyppy kuitenkin jäljellä, sillä voi vielä pari sijaa kyllä paikata, jos oikein hyvin onnistuvat suomalaiset. Mills ja Quinn ovat tässä vaiheessa nyt kakkosia kilpailussa ja heidän viimeinen hyppynsä on kierrehyppy. Se on sama hyppy, jonka kiinalaiset tekivät tuossa äsken eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. Mitalin makua on tuossa hypyssä. Kyllä siinä on niin paljon hyviä elementtejä, että vaikea kuvitella, että he 3 parhaan ulkopuolelle tämän hypyn jälkeen jäisivät. Tässä on tosiaan 3 kerrointa. He onnistuvat mainiosti. Ehdottomasti, että 5. Ei 61,2, mutta niin kuin sanottu, tuollakin pistemäärällä kaiken järjen mukaan pitäisi päästä. Ei ehkä odottaneet noin huonoa. Siellä on sitten kuitenkin 6,5 jää voimaan Millsille. Siellä olivat tekniikkatuomarit kyllä erimielisiä. Jasmin ja Cam hyppäävät taaksepäin 2,5 volttia kerien. Kuudentena tällä hetkellä. Ei hassumpaa. Kyllä täytyy suomalaisten onnistua todella hyvin, jos vielä aikovat malesialaiset ohittaa. He olivat kuitenkin toistakymmentä pistettä edellä. Siellä nyt oli kaikenlaisia liikkeitä jaloilla Jasminella kylläkin, eli ojennukset tuolla ulommalla hyppääjällä kaikkea muuta kuin sieltä 5,5 tulee 6,5 tekniikasta, eli 55 pistettä. Kuusi paria vielä jäljellä, heistä ensimmäisenä Ryan ja Houston, Laura Ryan, Megan Houston vasemmalla ja taittaen siinä on 3 kerroin. Kerienhän se oli äsken nähtynä 2,8, mutta taittaen tehtynä 3. Ja jälleen on roiskeinen tuo Megan Houstonin veteen tulo.
Yhdysvaltain parilla niin kuin useimmassa hypyissä hyvin tuohon veteen tuloon asti. Siinä alkavat ongelmat. Ja näin siinä mennään 57 viimeisenä. Se on taaksepäin 1,5 volttia 2,5 kierteellä 2,8 kerrointa. Nyt täytyy ehdottomasti no kyllä se on paras hyppy minun mielestäni. Ajai Karvosella kyllä ojennukset. Minun mielestäni paras suomalaisten hypyistä ja niin se on tuomareittenkin mielestä. 52 pistettä tulee siitä. No saman verran kuin kolmannessa hypyssä. Mutta 8. sija näyttää koituvan kyllä suomalaisten kohtaloksi tässä kisassa. Espinosa Chavez eivät ole olleet oikein omalla tasollaan, ovat vasta 5. sija ja heillä on kyllä niin pitkä matka olla kyllä ihan täydellinen, jos he sinne asti yltäisivät. Hyppynsä minun mielestäni toki kolmannella kierroksella he nappasivat 60 pistettä, mutta nyt myös sitten Chavez pysyy tuossa Espinosan tahdissa. ...61,2, se on heidän parhaansa, eli siihen on hyvä päättää kisa. Ennen tätä hyppyä ja siellä sitten suomalaispari sai sen 52 pistettä, mutta kovin paljon yli 40 pistettä eivät Cruzit saisi saada, jotta he jäisivät suomalaisten taakse. Ei ole kauhean odotettavaa. Taaksepäin 1,5 volttia 1,5 kierteellä on heidän hyppynsä. 2,4 on kerroin, 0,4 kerrointa, mutta kun se tekee tuolla tavalla, niin kyllä siitä vaan aika hyvät pisteet tulee väkisin. 47 pistettä, eli he saavat 5 pistettä vähemmän hyppy, eli suomalaiset eivät yllä heidän pisteisiinsä. 2 paria jäljellä ja siinä on kolmantena tällä hetkellä olevat Zapiljeva ja Smirnova. Mills ja Quinn ovat varmistaneet jo mitalinsa, he johtavat tässä vaiheessa kisaa. Eli australialaiset ovat vähintään kolmansia, mitenkä käy venäläisten. Jännitetään ehkä sitä, ovatko he kakkosia vai kolmosia. Mutta ei niin paljon pisteitä taida pystyä millään ottamaan, että he hopealle tässä nousisivat. Kyllä he varmaan pistettä sai australialaispari ja nyt tulee 10 pistettä vähemmän, joten aivan niukin naukin sitten pysyvät tuolla kolmantena. Ei kun hetkinen, Yhdysvallathan sai enemmän. No en mene sanomaan, koska meillä ei ole käytettävissä ikävä kyllä noita virallisia täytyy tässä omalla kirjanpidolla mennä ja se on aina vähän hitaampaa, joten siinä oli kultamitalihyppy joka tapauksessa taaksepäin 2,5 volttia. Taittaen on kiinalaisparin päätös ja se ovat jokaisella kierroksella esittäneet kilpailun parhaan hypyn ja menevät 314 pisteeseen. Huima esitys jälleen tältä kiinalaisparilla. No ja kyllä mä sitten oikein kuitenkin lasken, eli Yhdysvaltain pari on kolmonen 1,5 pisteen erolla. Eli venäläiset sitten lopulta putosivat mitaleilta, suomalaisten ero 7. Siinä on pettyneet venäläiset, jotka jäivät 4. 1,5 pisteen erolla. Kiinalaiset ottivat voiton.